Laatu alkaa materiaalista. Kivestä, joka on kulkenut miljoonia vuosia, jotta se voisi nyt olla osa sinun tarinaasi. Jokainen laatta on valittu tarkkuudella. Jokainen pinta hengittää aikaa ja kestävyyttä. Kun luonnon kauneus kohtaa käsityön huolellisuuden, syntyy pinta, joka ei ole vain rakennusmateriaali. Se on lupaus. Märkätilasta showroomiin, kodista liiketilaan, sama kivi, sama laatu, sama varmuus. Me emme myy laattoja. Me tarjoamme rauhaa siitä, että ratkaisu kestää. Jokainen sauma, jokainen yksityiskohta toteutetaan niin, että sen voi nähdä, tuntea ja luottaa siihen vuosien päästäkin. ADS Pro Studio, kun vain paras riittää.